Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa olen pohtinut joidenkin muidenkin ihmisten kanssa tätä mielenkiintoista lausetta, minkä Sanna Marin tuolla kokouksissa on sanonut useammassakin yhteydessä, että jos Suomessa olisi ollut keskusta-oikeistolainen tai oikeistolainen hallitus, niin tällä tavalla ei olisi selvitty ollenkaan tästä tilanteesta, että se olisi ollut hyvin hankalampi hoitaa. Ja mä nyt sitten ihmetellyt, että mitä sillä oikein tarkoitettiin, ja nyt se on tullut useammasta lähteestä, ja tietysti tuolta vihervasemmistonkin piiristä tämä selvitys. Eli yleensä ottaen nämä vasemmisto ja myöskin viherporukka, eli vihervasemmisto on se porukka, joka on kaikkein tyytymättömintä yhteiskunnassa, jos sinne pääsee jonkinlainen oikeisto valtaan. Siis se on jo lähtökohta, he suhtautuvat oikeistoon hyvin negatiivisesti. Ja näin ollaan ihan sama, mitä se oikeisto tekee, niin se on sitten aina väärässä. Eli jos tämä ihmismieli on aika erikoinen ja mielenkiintoinen. Eli tämä on ihan sama homma siellä Amerikassa. Jos siellä pääsee valtaan, esimerkiksi tämä demokraattinen puolue, niin yhtäkkiä mitään ongelmia ei ole ja kaikki onkin Amerikassa hyviä, kaikki ongelmat sivuutetaan. Sitten jos tämä demokraattinen puolue ei pärjääkään tai häviää vaalit, niin kaikki on pielessä Amerikassa ja suurin piirtein nämä demokraattien äänekkäimmät kannattajat, kuuluisuudetkin harkitsee koko Amerikasta pois muuttoa, kun Amerikka on niin kauhea paikka. Vaikka siis mitä järisyttävää, ei varmaan minkään republikaani esimerkiksi presidentin tai hallinnon aikana Amerikassa ole tapahtunut niin mitään niin radikaalia, että sieltä nyt pois kannattaisi lähteä. Päinvastoin silloin yleensä puututtu epäkohtiin vähän voimakkaammalla kädellä. Mutta näin siis on sitten myöskin Suomessa, että meidän vasemmisto, vihervasemmiston kannattajat on nyt kauhean tyytyväisiä. Jos ei nyt ihan kauhean tyytyväisiä, mutta kuitenkin sillä lailla, että he oikein niin kuin kehtaa moittia oikeastaan mitään. Uniperit kaikki on, ne on vaan aikaisempia hallitusten vikoja. Ja että hallituksessa oikeastaan ne ei näe oikeastaan mitään vikkaa, muuta kuin nyt keskusta on vähän hankala, mutta kuitenkin. Eli keskusta on vissiin ainut, jonka jäsenet varsinkaan ei tykkää koko, että keskusta meni tähän vihervasemmiston kanssa sama hallituksen ja toteuttaa sitä politiikkaa, mitä toteuttaa. Mutta mä tuossa leikkimielellä sitä pohdiskelinkin joidenkin kanssa, että jos meillä olisi siis ollut nyt oikeistolainen tai keskusta-oikeistolainen hallitus ja se olisi tehnyt monia näitä ratkaisuja, siis näitä tällaisia ratkaisuja, jotka ei nyt ole oikein onnistuneita, niin se olisi valtava äläkkä. Vaikka tämä sähköhomma, että tämä on näin monimutkainen ja että siinä hyvä tuloset ja hyvä osaset melkein eniten hyötyy. Tosin tämä sähköhimmelihän on nyt niin monimutkainen, siinä on niin monta eri tekijää, että ei noin virkamiehetkään osaa vielä vastata, että mitä kaikkea siitä sitten, kun sitä koko sopasta tulee. Eli kun siinä on ollut se, että liian myöhään ruvettiin jotain tekemään, ja sitten tehtiin jotakin hätäisesti, ja sitten tehtiin vielä hätäisemmin, koska vaaleja pelättiin, ja sen takia. Mutta on se tosiaan ihmismieli. Ajatelkaa nyt, niin jos meillä olisi oikeistolainen tai keskusta-oikeistolainen hallitus, niin nämä vihervasemmistolaiset olisi raivon partaalla ihan sama, mitä se hallitus on tehnyt. Ja nyt, kun tämä hallitus on lähes epäonnistunut lähes kaikessa tämmöisissä asioiden huomioon ottamisessa ja talous ja muuta, niin tämä vihervasemmisto on aika lailla tyytyväinen. Eli tämä ihmismieli on sellainen, että jos sä kannatat jotain ja se, mitä sä kannatat, vaikka se töppäs kuinka, niin silti sä vaan kannatat sitä.
Sitten puhutaan erikseen näistä liikkuvista äänestäjistä. Mutta tämä tekee sen tämmöisen normaalin keskustelun vaikkapa hallituksen toiminnasta laajemmin aika vaikeaksi. Koska jos joku on vihervasemmiston kannattaja, niin hän suin surmin rupeaa myöntämään, että se hallitus tekisi mitään hölmöä. Ja että se viivyttelisi tai se ei kykenisi toimimaan, vaikka kuinka tulisi joka puolelta tuutin täydestä, kuinka eripurainen se on ja näitä ongelmia esille, niin eipä ne vihervasemmisto tosiaan niistä sitten meille ei kanna oikein murhetta. On se aika mielenkiintoinen ilmiö. Ja taas yleensä oikeistolaiset, ja kyllä varmaan keskustankin, ovat yleensä sellaisia, että ne on, vaikka ne saattaa olla kriittisiä, ne on kuitenkin yleensä isänmaallisia, jotenka he ei nyt lähde heti tuota koko yhteiskuntaan rakenteita syyttämään ja näin poispäin. Että he voivat nähdä vain, että se hallitus ei ole toiminut oikein, mutta kun vihervasemmisto, jos oikeisto pääsee hallitukseen, niin silloin tämä vihervasemmisto rakentaa tämmöisen jutun, että tämä hallitus ja työnantajat ja kaikki jossakin salaliitossa. Siis tämä työväenliikkeen tämmöinen vanha salaliittoteoria, nythän ei salaliittoteorioita saa esittää. Voittepa muuten YouTubeenkin kokeilla, jos teette videon ja laitatte siihen sanan salaliitto, niin kyllä ei helposti mene läpi, tai ainakin sieltä tulee kovat tarkastukset ja niin poispäin. Mutta ajatelkaa, tämmöisessä maailmassa me elämme, jossa tosiasiat ovat loppujen lopuksi sittenkin sivuseikkoja. Tärkeintä on se, että ihminen on ottanut jonkun kannan se on varmaan niin politiikassa, uskonnossa kuin muuallakin. Eli jos sulla on joku aate, niin sä heijastat ja tulkitset kaikkea todellisuutta sen aatteen läpi. Ja ongelmahan on se, että mikään aate ei todellisuudessa ole sellainen todellinen. Ei kukaan voi saada aikaan semmoista aatetta, joka olisi kaikessa niin kuin siinä mielessä totta, että se onnistuisi hahmottamaan todellisuuden. Ihmisten väliset suhteet on ristiriitaisia, tavoitteet on ristiriitaisia. Et sä pysty jollakin aatteella niitä vaan pois sulkemaan. Mutta aatteella on ollut historiassa ja on suuri merkitys sen takia, että ne yhdistää, ne antaa turvaa ihmisille. Ja sitä varten ne on tietysti olemassakin. Mutta aatteissa on aina se vaara, että ne, jotka niitä aatteita luo tai johtaa, niitä kontrolloi, niin ne saattaa korruptoitua ja niistä tulee eliittiä. Ja niin ollen se aate alkaa sulaa sen alkuperäinen tarkoitus. Niin on käynyt uskonnoissa, kristinuskossa ja niin on käynyt maallisestikin. Siellä Japanissa on tämmöinen termi, jota on käsitelty, se on käännetty englanniksi, jonka on paradigm shift. Sen ideana on se, että aluksi joku organisaatio, niin se on innokas ja tekee innovoivaa työtä ja usein otetaan nyt vaikkapa polkupyörän satula, että se oli ensin pystyssä ja oli aika epämiellyttävää polkea sillä tavalla, kun satula oli, niin joku keksi, että pannaankin se vaakataso. Se oli se paradigm shift. Ja alkoittiin innokkaasti kehittämään polkupyöriä ja niin poispäin. Sitten tämän ajatusmallissa on se, että se pitäisi se paradigm shift tulla ihan säännöllisin väliajoin. Pitäisi olla semmoista uutta innovointia. Muuten käy sillä tavalla, että joku organisaatio, aluksi kaikki on innokkaita ja rahallakaan on niin suurta merkitystä, vaan sillä, että saadaan toteuttaa jotain aatetta, jotain ylevää ajatusta. Mutta sitten ajan kuluessa se organisaatio jäykistyy ja se johto rupeaa vaan turvaamaan omaa asemansa, tulee tämmöistä elitismiä ja koko se organisaatio se jämähtää. Ja kaikki innovointi ja kehittäminen, se pysähtyy. Ja tässä
japanilaisessa ajatusmallissa, joka on siis Amerikassa hyvin suosittu, jota siis noudatetaan liike-elämässä, varsinkin niin kuin pienimmissä yrityksissä. Niin se idea on se, että silloin kun kaikki jämähtää, niin pitää aloittaa kokonaan uudelta pohjalta. Perustetaan täysin uusi yritys ja sillä on joku ihan uusi alue, jossa se toimii ja tavallaan saadaan se näkemys, innostus siihen heti mukaan. Nyt meillä Suomessa on varmaan käynyt, Suomi on vähän niin kuin semmoinen uupunut yritys, jossa se innovointi on mennyt tähän poliittisen korruption ja jäsenkirjahommien perässä ja hyvin vähän semmoista todellista enää luovuutta tai innostusta yhtään mihinkään. Ja tämä valtaeliitti, se ei haluakaan, se haluaa vaan säilyttää oman hyvinvointinsa ja oman asemansa. Ja me näemme, että jotkut nyt esimerkiksi, jos on siellä ministeriössä jotain virkamiehiä, jos ei sitä joku vielä on säilyttänyt tämmöisen oman arvon tunnon ja näin poispäin, niin hekin ovat ihan kauhuissaan esimerkiksi tämän hallituksen toimenpiteistä ja siitä, että puhutaan ihan palturia, että tosiaan pääministeri voi valehdella kirkkaasti Suomen kansalle. No sitten joku sanoo, että ei se mitään, että se on just tämä, kun on tämä näkemys, että jos on vihervasemmistolainen, niin onhan se Sanna Marin parempi kuin se Rinne, että jos Rinne valehteli ja Rinne olisi saanut, niin jos se nyt sitten vaihtuu valehtelija Sanna Mariniin, niin on Sanna Marin parempi kuin mitä se Rinne on. No ensinnäkään me ei nyt tiedetä, mitä se Rinne-homma olisi ollut. Ei, tämä on tietysti ihan turhaa spekulaatiota, mutta se nyt on selvää, että nämä hallituskokoonpanot, mä uskon, että oli siellä Rinne tai Sanna Marin, niin se on totta, niin tämä ei toimi. Tämmöinen koalitio ei toimi. Siinä pitäisi jotakin huomattavasti muutoksia tapahtua, jotta tämmöinen hallitus voisi Suomen asioita hyvin hoitaa. Ja se on se vakava kysymys, että onko hallitus meitä varten vai olemmeko me hallitusta varten? Onko tärkeää vaan, että nämä ministerit saa ajaa niissä ministeri mustissa hienoissa autossa istua siellä takapenkille ja tuntee itsensä tärkeäksi? Vai onko tärkein asia, että he huolehtii ja auttaa meitä, tavallisia ihmisiä, selviytymään? Eli meillä on selvästi tullut voimakas luokkajako vihervasemmiston kautta. Se tulee sieltä amerikkalaisista yliopistoista, koska siellä on niin kuin tullut tämä vallankumous siinä merkityksessä, että naiset on vallanneet myös Amerikassa yliopistot. Siellä on kyllä miehiä, mutta miehiä huomattavasti vähemmän. Monissa yliopistoissa on selkeä naisenemmistö. Ja nyt sitten nämä naiset rakentaa sen sillä, että he ovat korkeammin koulutettuja, pätevempiä. Ja sitten on tullut ylipäänsä sellainen, että politiikkaa perustellaan sillä, että se on jotenkin tieteellistä, että viherhommat, siirtymät on tieteellistä ja pitää olla tieteellistä näyttöä. Sitten kun joku kysyy, että niin, onko teillä sitä tieteellistä näyttöä, niin eihän ne osaa siihen vastata, ne vaan viittaa, että on sitä. Mutta se ongelma on siinä, että tiede, oikea tiede, niin se myöskin kyseenalaistaa omia tuloksia. Eli se tiede on semmoista kokonaisvaltaista juttua, jossa on kritiikkiä. Kritiikki on teesi, antiteesi, taas teesi ja hypoteesi ja kaikki sillä tavalla. Mutta nyt tämä tieteellinen tutkimus on osittain ihan jumahtanut, koska se on politisoitunut. Eli toisin sanoen niin, ja tullut ihan avoimeksi hyväksyttävää tehdä ihan puolueellisia tutkimuksia. Tämä ei koske tietysti kaikkea tieteenaloja, ei ollenkaan. Lähinnä ihmistieteitähän se koskee. Ja se on niin kuin aika mielenkiintoista, että miten jyrkästi se meneekään. Että esimerkiksi biologian opiskelijoissa, niin siellä ei ollut juuri kukaan, joka kyseenalaistaisi sukupuolta. Kun taas sitten
sopivissa yhteiskunnallisissa ja sosiaalisissa hommissa opiskelijat, melkein kaikki, hyvin suuri osa kyseenalaisti, että ikään kuin että ihminen tosiaan voi valita sukupuolensa niin kuin haluaa. Ja tämä on kyllä kuitenkin meille kaikille niin kuin järjetöntä touhua. Kyllähän siis pääsääntöisesti ihmisen sukupuoli kyllä määräytyy ihan normaalilla tavalla. Ei sitä tarvitse ruveta tekemään sen vaikeammaksi. Joitakin erikoistapauksia on varmaan ollut aina historiassa, mutta ne on hyvin pieni marginaali. Nyt tässä uudessa ideassa on se, että marginaalista tehdäänkin joku iso numero, ja tavallaan ihmisiä pannaan kyseenalaistamaan oman itsensä olemassaolo. Sehän on hyvinkin, ei se ole kovin järkevää ollenkaan. Kun ihmiselle on hyvin tärkeä se identiteetti. Ja mä ymmärrän, että jos on epäselvä identiteetti, niin se tietysti on hyvä määritellä ja selvittää itselle. Mutta se, että jos selkeästi identiteetiltä oleva mies rupeaa keinotaisesti yrittämään olla nainen tai nainen mies, niin eihän siitä mitään hyvää seuraa. Kyllä meidän pitäisi voida olla ylpeitä siitä, jotka on miehiä ja naisia, jotka on naisia. Sitten voi olla näitä erikoistapauksia ja se on tietysti otettava huomioon ja silloin annettava oikeus heillekin olla tietysti ja toimia. Niin kuin yhteiskunnassa pitääkin toimia. Mutta se, että me rupeamme yhtäkkiä tekemään jotain niin kuin trendikkääksi, jotakin, joka on normaalisti poikkeava, niin ei siitä nyt varmastikaan mitään hyvää seuraa. Eli kyllä se on ihmeellinen asia tämä ihmismieli. Mennään vielä kerran. Nyt siis meillä esimerkiksi vihervasemmisto ei näe mitään ongelmia oikeastaan yhteiskunnassa, kun heillä on valta. Kaikki he selittävät pois ja korkeintaan aikaisemmat hallitukset on syypäitä. Ja nyt sitten vähän ruvetaan valmistautumaan siihen, että jos kävisi niin, että vasemmisto ei kokonaan pääsisikään sinne tai vihervasemmisto hallitukseen, niin valmistaudutaan niillä, jotka sinne ei pääse, niin taas vetämään tämä oikeistokortti ja mitä kaikkea. Ja kuitenkin tilannehan on se, että kaikki hallitukset joutuvat tiettyjen realiteettien alla elämään. Ja kysymys on siitä, että meillä täytyisi olla hallitus, jossa on ei sopivia, vaan päteviä ihmisiä. Ja sen takia varmaan koko tätä kuviota kannattaisi miettiä laajemminkin. Koska meillä on suuria haasteita edessä. Ei tämä Suomen asema ole suinkaan yksistä itsestään selvä. Meidän NATO-kysymys on edelleenkin auki. Suhteemme Venäjään, eihän meillä oikeastaan ole suhdetta Venäjään tällä hetkellä. Jossakin vaiheessa jollain lailla se suhdekin täytyy määritellä. Ja koko kehitys siellä Venäjällä ja muualla. Sitten EU:n tämä liittovaltiokehitys. Se, että Suomi on ollut semmoinen tavallaan mallioppilas, eli suurin maksaja tai suurimpia maksajia, joka ja rahat on vyörynyt sitten tällaisiin maihin, joissa on suuri korruptio. Mutta mielenkiintoista on, että ainoastaan ne maat, eihän niitä kuin monta ole, niin Puola lähinnä ja Unkari, joissa ei ole tämmöistä vasemmistohallitusta jossain määrin edes, niin ne on sitten tikun nokassa ja niistä ollaan kiinnostuneita, että mitä niissä on. Ja kukaan ei edes selitä, millä lailla Unkari esimerkiksi on rikkonut jotain oikeusperiaatteita. Kukaan ei meille selitä. Ja no ei varmaan, kun se ei ole yhtään niin yksiselitteinen ollenkaan, että mitä ne on rikkonut tai ollut rikkomatta. Mutta tietysti se on se, että aina kun joku ideologia pääsee valtaan, niin kyllä siitä sitten myöskin sivuseurauksia tulee. Mutta onhan Ranskassakin tämä presidentti, joka loi tyhjästä oman puolueen ja
kyllähän sitä Ranskaa vie ihan siihen suuntaan, mitä hän haluaa, paitsi että nyt hän ei, hän joutuu kuuntelemaan parlamenttiin, koska hänellä ei ole siellä nyt sitten sitä enemmistöä. Mutta tämä tilanne on tosiaan haasteellinen. Suomen tilanne ei tule olemaan varmasti jatkossakaan helppoa. Meillä on tämä koulujärjestelmä. Se on kerta kaikkiaan osoittautunut suureksi virheeksi. Se on, muistuttaa lasten elämässä paljolta hyvin tämmöistä, jos joutuu kiusaukseen, ihan niin kuin olisi tosiaan jossakin keskitysleirillä kiusauksen kohta, kiusausten kohteena. Ja sitten meillä on tämä terveydenhuolto, infran, turvallisuuden, kaikki on oikeastaan aika lailla rempallaan. Ja ilmeisesti tosiaan niitä tehtäviä ei ole edes annettu kenellekään. Se tuli nyt esille tässä sähkön, että näille virkamiehille nämä ministerit ei kykene pääministeri etunenässä antamaan edes tehtäviä. Ja se ilmeisesti johtuu siitä, että ne ei tunne näitä asioita riittävästi, että ne pystyisi edes antaa selkeitä tehtäviä. Ja ne vaan odottaa pääministeri ja nämä ministerit, että asiat ratkeutuisi omalla painollaan. Ja nyt meillä on tosiaan tullut aivan outo kulttuuri, jossa pääministerin viran hoito on sivuseikka. Kaikki muu tämmöinen höttöä ja tämmöinen niin kuin henkilökohtainen esiintyminen, siis tämmöinen ihan, joka ei liity mitenkään siihen pääministerin tehtävän hoitamiseen itse asiassa, vaan tämmöistä niin kuin tavallaan showta pyöritetään. Se on Amerikassa, se on ihan sieltä se tulee. Mutta on se aika ihmeellistä, että vihervasemmistokin, tai ainakin vasemmisto, on mennyt tämmöiseen henkilökultteihin, että pyöritään ihan semmoista, jolla ei mitään tekemistä alkuperäisen vasemmistolaisuuden kanssa. Siellähän piti olla kaikki rintarinnan samalla viivalla. Ja nyt tämä elitismi ja tämä ulkonäön esille tuominen, miten ihmeessä voi vasemmisto tuoda esille ja vasemmistolainen pääministeri koko ajan korostaa jotenkin ulkonäköä ja yrittää tehdä mahdollisimman edullisia kuvia, ja joka on semmoista niin kuin filmitähdet siellä Amerikassa. Täysin hirveässä pakkelissa ja meikattuna ja kaikki tämmöistä suunnitelmallista juttua. Niin olisihan se nyt korkea aika, että tämä loppuisi. Meillä olisi pääministeri, joka hoitaisi tehtäviä, eikä yrittäisi hakea huomiota kaikella mahdollisella narsistisella tavalla. Toivotaan, että 2.4. me kaikki äänestämme sillä tavalla, että tilanne muuttuu, että tulisi semmoinen hallitus, joka pystyisi tekemään muutosta vakavia kysymyksiin, että niin ruvettaisiin niin kuin löytämään ratkaisua. Ja nämä vaihtoehtobudjetit, joita kokoomuksella, perussuomalaisilla ja kristillisdemokraateillakin on, niin niissä on selvästikin jo muutoksen ainekset. Se, että me tarvitsemme varmaan paljon suurempiakin muutoksia yhteiskunnassa. Tämä on mennyt niin kuin nurinkurin, että meillä niin kuin vihervasemmisto tavallaan puolustaa tiettyjä tämmöisiä tyypillisiä vakiintuneita ratkaisuja. Ja on se niin kuin pakko, että mentävä sinne viher siirtymään tietyllä tavalla ja kaikki pitää mennä tiettyä peruskoulua, yritetään vaan pitää kasassa ja kaikkea. Eli nyt me tarvittaisiin ihan oikeasti innovoivaa, uudistavaa asiaa. Ja toivottavasti tämä vihervasemmistokin voisi herätä. Ainakin luotan että, ja toivon, että nuoremmassa sukupolvessa tulisikin ihmisiä, jotka kyllästyisi tähän, mikä on meno. Tietysti tässä on nyt se ongelma, että jos tämä alkoholin ja huumeiden ja lääkeaineiden yhteydenkäyttö vaan nuorison keskuudessa leviää, niin, ja tämmöinen, ettei ole niin kuin perusarvoja, niin se tekee vaikeaksi meidän tulevaisuuden jokaisen. Kyllä se, niin kuin metsään huutaan, niin metsä vastaa. Jos te ruvette viettämään huonoja elämäntapoja, niin eihän sitä mitään hyvää seuraa. Kyllä se on vaan niin.
kyllä me tiedämme historiasta, että ettei esimerkiksi huume käyttämisellä ihminen voi tulla onnelliseksi ja voida paremmin. Ongelma on siinä, että ihmisluonto on se, että aina vaan enemmän. Jos aloittaa jotakin, niin aina vaan haluaa enemmän. Mutta se on semmoista, että monet haluaisi oikeasti sydämessään enemmän rakkautta ja välittämistä. Ja siitähän tässä on kysymys. Jos me oikeanlaisen hallituksenkin saamme, niin siinä on kysymys välittämisestä, huolehtimisesta, ennakoimisesta. Näistä kaikista tärkeistä asioista. Jos haluat olla minun kanssa miettimässä näitäkin asioita, älä epäröi. Tilaa tämä kanava. Ja jos tykkäsit, peukuta. Minä peukutan teille. Mä olen nyt ymmärtänyt, anteeksi, mä en hoksannut, että te tarkoitatte, kun mä tarkoitin tietysti niin kuin henkisesti peukuttaa, niin tästä nyt teistä jotkut on sitä mieltä, että pitää peukuttaa siellä, kun te olette ottanut kommenttia, niin peukuttaa niitä. Nyt mä olen tehnyt parannuksen ja olen peukuttanut teidän kommenttejakin, että kyllä tässä nyt jotain meikäläinenkin oppii. Tämmöistähän se on molemmin puolin oppimisprosessi. Yhdessähän tässä matkalla ollaan. Ja ystävät, se tärkein asia on, jos peukutetaan, tykätään, tilataan tätäkin kanavaa, on, että nämä videot leviäisivät ja ihmiset rupeisivat itsenäisesti oikein ajattelemaan, miettimään sitä omaa suuntaansa, mihin ollaan menossa, mihin meidän pitäisi olla menossa, ja mitä meidän pitäisi tehdä, että se saavutettaisiin. Ja olisikohan se aika kaikkien näiden aatteiden ja näkemysten vähän uudistamisen aika. Ikään kuin, että ne päivitetään tähän nykypäivään ja tähän todelliseen realistiseen elämään, missä me olemme. Meidän ei tule olla toistemme vihollisia, vaan meidän pitää olla toisiamme tukemassa ja löytää se yhteinen sävel. Mutta ne, jotka on siellä eliitissä, heitä kohtaan meidän pitää olla oikeus ja on syytäkin olla kriittisiä, koska se on ainut tapa, että se eliitti ei vieraannu ja rupea elämään siellä omassa kuplassa ja eikä hoida sitten meidän tehtäviä. Ne terve kritiikki pitää aina olla. Kiitos teille oikein paljon ja jatketaan. Hei hei!